Vantaan lentokentällä ja täällä on joku mielenilmaisu ollut. Lakossa. Pursi lakkoa. Mitä taas muuta tekee? Vedetään lootusasolta tuohon lakkeelle. Kierretään keikat tästä edespäin. Tää oli hieno lopetus tällä reissulle, mutta näitä tulee vielä, se on varma. Mutta niinku, on tää nyt oikeastaan aika surkkupaa. Vihdoinkin sain siitä ne reseptit ja paperit. Mun pitäis mennä niitten kanssa tänne suomalaisen lääkärin, mulla on aika varattu. Niin on tuo lentokoneen ruumassa. Sä pääsit ehkä huomenna illalla sinne, niin sanot, että tuo lääkkeetkin selvii. Mä haluun kotiin.